Tässä Jami Kuparinen, Häkkiradio taas täältä Fight for Glorysta. Mulla on kolmannen matsi voittaa Mika Kuronen, joka nappasi unanimous decisionin tuosta Alessandro Alista. Onneksi olkoon. Kiitos paljon, kiitos. Näytti siltä, että ne oli takedownit, mitkä ratkaisi tämän matsin. Oliko se paljon treenannut painia tähän matsiin? En mä tähän matsiin ole treenannut. Mä oon 25 vuotta pian sitä treenannut muuten. Niin et kyllä nyt vapaattelua varten jotain ihan muuta pitää treenata. Paini tulee selkärangasta. Mites näette, että kaverilla oli toi pysty aika villi, niin miten sä olit itse treenannut pystyä tähän matsiin? No siis, kyllä me ollaan hyviä reenikavereita. Maaku tuolla takana, Heilimen Sauli, treenattu tosi paljon pystyy, mutta siinä on isoja ongelmia vielä, kun tottunut painiin, niin ei oikein uskalla luottaa siihen omaan pystyyn. Se pysty ei ole niin huonoa kuin mitä se on mun päässäni, mutta ottelutilanteeseen ei oikein uskalla luottaa siihen. Mutta on se paljon mennyt eteenpäin. Miten siinä näette, että kaverilla oli kimura yhdessä vaiheessa kiinni, niin oliko se tiukalla missä? Tai tuntuuko siltä, että nyt voi olla pulassa? No se oli tiukka se kimura, mutta en mä niinku missään vaiheessa ajatellut, että se jää kiinni. Tiukkaan se oli kiinni, mutta musta on aika hankala käsilukkoja saada. Ja koko ajan mä saan käden kroppaa vasten painettua, tai sitten siinä lopussa, kun se sai sen irti, mä sain suoraksi. Ei siinä sellainen paniikki ollut. Tarkkana piti olla toki. Onko tänä vuonna vielä tarkoitus ottaa lisämatseja vai onko nyt sitten jotain muuta mielestä? No tässä on nyt kuukauden päästö Greco SM painin puolella. Ne nyt ainakin käydään ja sitten vähän avoinna, mutta syksylle on tarkoitus ottaa matsia. Ja kai sen saa sanoa näillä näkymin ammattilaismatsia. Mutta seuraava kysymys olisikin ollut just, että onko ammattilaismatsi haaveissa? Joo, kyllä. En mä oikeastaan näe 27 vuotta ikää ja koko ikäni paininut Suomen huipulla. En ihan kirkkaimmalla huipulla, mutta siinä heti sen alla, niin en mä näe mitään järkeä siinä, että mä ottaisin amatöörimatsia enempää. Mun tyyli on kuitenkin se, että mä oon matossa päällä, niin ammattilaissäännöt kaiken järjen mukaan sopii paremmin kuin amatööri. Mä toivon onnea ja menestystä sulle. Kiitoksia tästä. Kiitos.